Moi! Mun nimi on Reima ja mä revin kirjoja. Tällä kertaa vuorossa on mun ihan oma sarjakuva-albumi tai tällainen lehti-mini-albumi nimeltä Pikkurikomikko. Näitä tehtiin silloin, kun käytiin promomassa tätä Mantsuri ja Mannerheimin tulikastekirjaa siellä Tokiossa joskus vajaa viisi vuotta sitten. Itse asiassa se mun ensimmäinen video jopa siitä keikasta. Mut näitä tehtiin kanssa liikaa. On se silloin joskus aikanaan ollut, kun siitä on ruoan 15-10 vuotta sitten niinku kelailen, että se olisi hienoa saada Japskeissa jotain julkaistua. Tota museolla käytiin siellä Ikaruksella, niin että mitä siitä hommasta sitten tulee. Aika vaikea, kun mä tietysti ymmärtänyt lähdekö kaikkia, mitä ne puhuu. Ja ilmeisesti se kaveri nyt oli kiinnostunut, että nähtäväksi jää. 5000 tosiaan pitäisi löytää ostajaa etukäteen tai jotain semmoista vakuuttaa siitä, että tällä projektilla on tulevaisuutta. Periaatteessa tätä voisi myydä Suomessa tätä ihan mainiosti, koska tämä on... Tässä on aika vähän tekstiä ja suurimman osan näistä sarjiksista ymmärtää, vaikka ei osaiskaan japania, mutta tässä on sama ongelma kuin oli mulla joskus aikaisemminkin. Tässä on sama ongelma kuin oli noissa sarjareissa tuossa Jiberis Siansaksan numerossa. Eikä se vaan, että kun ihmiset katsoo, että mä en osaa lukea tätä, niin ne on välittömästi, että ei. Se... Mutta sarjakuvista yllättävän paljon saa irti, vaikka ei osaiskaan lukea kaikkia sanoja. Niitä voi päätellä, niitä voi jopa katsoa sanakirjasta ja sillä tavalla, että mulla itsellä on paljon sellaista vieraskielistä sarjakuvaa, mitä mä en pysty aivan 100% ymmärtämään, mutta mä saan kuitenkin aika paljon irti siitä niistä sarjista. Näissäkin muuten nämä kannet yhtä lailla epäonnistui tuossa Mangan värit-kirjassa. Tää on niin tyhmä ja sellainen outo tää kansi, että tää ei niin kuin senkään takia löydä yleisöönsä. Mä en tiedä, mulla pitäisi olla joku semmonen kustantaja, joka sanoisi mulle aina, että älä nyt helvetti tee tollaista kantta. Että ei noista kirjoista ole niin kuin mihinkään, jos tollasen kannen laittaa sieltä, kun ei sitä kukaan osta. Mutta jotenkin itse kun saa jonkun idean ja sitten ei ole ketään kontrolloimassa sitä, niin helposti se menee sitten siihen, että näin käy. Eli kirjanmerkkejä, tehdäänkö näistä nyt sitten taas kirjanmerkkejä vai? Näitä nyt menee makkeliin sitten varmaan se vajaa parikymmentä ja varmaan reilu parikymmentä sitten jääkin. Et jos nyt tulee vielä Japanin asiaa, niin saa sitten niitä sinne laittaa. Sellainen vähän synkkä aihe tällä kertaa, mutta jonnekin ne pitää saada dumpattua ne kirjat, kun tila loppuu ja asiakkaat ei osta ja painokset on arvioitu väärin ja kukaan ei enää halua säilytellä, niin ne on pakko sitten tuhota. Mutta jatketaan tästä ensi kerralla tai sitten siirrytään mukavampiin aiheisiin. Morjens!